Jos vahinko sattuu, Kora, kolarikorjaa ja maalaa kaikki automerkit ammattitaidolla. Lisäksi tarjoamme hinauspalvelua ympäri vuorokauden. Voit soittaa numeroon 050 414 4161 juuri silloin, kun apua eniten tarvitset. Aloitamme aina korjauskustannuslaskelmalla, samalla jota myös vakuutusyhtiön tarkastajat käyttävät. Itse korjaamotilassamme toteutetaan ammattitaitoisesti ja nykyaikaisilla laitteilla kaikki auton korjeen maalaus- ja korjaustyöt. Osaamisemme kattaa muun muassa peltien ja lommojen oikaisut sekä auton korjeen koko- ja osamaalaukset. Toimipisteemme sijaitsee Mynämäellä, helppojen kulkuyhteyksien päässä Porintieltä. Oikeat työvaiheet, erinomaiset työtilat ja nykyaikaiset välineet takaavat asiakastyytyväisyyden. Teemme aina kaikkemme, jotta tarkkaa käsityötä ja huolellisuutta vaativat työt onnistuvat. Lisätietoa www.kora.fi.